Mulla on tänään täällä herrasmies haastateltavana, joka on mun ensimmäinen sellainen enemmän nörtti-tyylinen herrasmies ja sanotavan kaikella kunnioituksella, rakkaudella. No moikka kaikille, mä oon Ilkka Aleksi Ylioja, mutta Yliajo varmaan enimmälti. Kaikki itse asiassa käyttääkin sitä melkein niin kuin tutut. Se syy, minkä takia mulla on täällä nyt siis Yliajo, on se, että edellisessä videossa, minkä voitte käydä katsomassa tuolta jostain, jossa on se linkki. Siinä videossa mä oon siis käytännössä kysellyt mun vanhoilta pelikavereilta, mitä ne tekee nykyään. Mut pointti on se, että mulla on tässä nyt niistä ihmisistä, jotka on ikinä pelannut Paragonissa, koska Paragon-kiltaa ei ole enää olemassa. Yksi niistä ainoista ihmisistä, jotka pelaa vieläkin. Pelailuahan mä oon tehnyt tosi pitkä. Oviahan silloin, kun se ensimmäistä kertaa tuli, oliko se mun mielestä ihan USA betassakin jopa. Niitä Plissun pelejähän oli tosi paljon pelattu ennen sitäkin. Sitten no, mikäs tää Vovi on? Kai tätä voikin koittaa. Kannatti. Lopun alku. Niin just näin. Eli sä oot pelannut nyt 13 tai 14 vuotta. Joo, että onhan niitä pieniä semmosia breikkejä on tullut aina siellä täällä, kun oli ulkomailla opiskelemassa tai armeijassa tai niinku jotain muuta tämmöstä. Mä pelaan Methodissa, eli se on se, että ollaan voitettu jonkun verran niitä tässä Expassa. Pakotettiin laittamaan paita päälle täällä. Tullut aika paljon Methodikin pelannut. Mä en edes muista milloin se ensimmäinen kerran itse asiassa oli Methodi raidaamassa. Eikö se ole vanhempi kilta kuin Paragon? Musta on reilusti vanhempi kuin Paragon. Meillä on nyt kunnon fangirleja ja poikia, kun me ei muista tollaista. Me pelattiin samassa killassa 2011 ja se oli Kataklysmissä sellaisessa raidissa kuin Dragon Soul. Silloinhan kaikki meni ei kauhean hyvin ja me hävittiin se juttu. Mutta aika monet hävis, sanotaan näin. Melkein kukaan ei voittanut, paitsi Stars. Paragon lopetti pelaamisen sen jälkeen. Aika muistatko silloin, kun oikeasti raidattiin? Onko se niinku erilaista nykyään? Vaikka sanotaan ensimmäinen raidipäivä, puu Insta aukeaa. Mikä on erilaista nykyään kuin silloin aiemmin? Ei kauheasti oikeasti ole erilaista. Eikö? Ei se eka päivä, sehän on silloin, että aamulla herätään ja sitten pelataan paljon. Kerro sun ensimmäisen päivän aikataulu. Yleensä se, että sä pääset pelaamaan niitä bosseja on joskus 9 aamulla meille. Pitää vaan olla silleen periaatteessa kisakunnossa. En mä tiedä, aamupuurot syöty. Eli aamusuihku käyty, tämmöiset jutut. Sitten sä menet siihen koneelle. Sitten pelataan. Vähän vovinettipeliä. Joo, kuinka kauan pelataan? No niin kauan, että meillä on tietty. Aina on tiedetään, että meillä on ne ruokatauot aina. Jos te rupesitte pelaa 9, niin te ehkä söitte 2. Niin, no silloin varmaan oli semmoinen pienempi tauko. Joskus aina siis kysyttiin vaan ennen taukoa, että paljon ihmiset tarvitsee. Niin, ja ihmiset tavallaan sinne pystyi pistämään vaikka pizzauuniin, kun tiesi, että on tunnin päästä tauko, niin uuni päälle ja pizzauuniin puoli tuntia ennen taukoa. Monet te yleensä pelasitte? No siis varmaan niin kauan, siis oikeasti se on semmoinen kauhean dynaaminen juttu, että niin kauan kuin ihmiset kun tajutaan, ettei ettei tule mistään mitään, että niitä virheitä alkaa kasaantua ja sit se ihmiset on vaan väsyy. Mut sit se oli aina semmonen, että oli just joku 8 tuntia, 9 tuntia oli se lepo. Paragonilla mun mielestä myöhin, mihin mä oon ikinä pelannut, siis oikeesti raidannut ja yrittää tappaa pomon, on 5 tai 6 aamulla. Ja me hävittiin se vielä, koska me mentiin nukkumaan, me ei saatu sitä. Me hävittiin se vielä Methodille. Ja mikään ei ole hirveämpää. Siis mä muistan se paniikki, mikä on, kun sä menet nukkumaan ja sä nukut ja sä herät seuraavana aamuna ja sä päivität ja katot, onko joku muu kilta tappanut. Se on se kauheinta, kyllä mä tiedän tämän näin. Aamulla painat se Pop Progressista, ei. Tai Jompikumpi on. Mutta käytännössä sanoisit ehkä, että se valmistautuminen on muuttunut nyt sit tosi paljon. Ainakin se iso ero, addonit on tosi paljon tärkeämpiä, tai yksi addon, kuin mitä oli aiemmin, että tavallaan, että jos ei ole silloin tehtynä niitä kaikkia settejä, niin sitten ei niitä voi ruveta tekemään sitten sen ekan viikaurat kyllä pitää olla valmiina, kyllä. Jos ei olisi viikauria, niin millaista olisi peli? Niin, laitetaanko jotenkin Big Wixit ja nämä boss-modit sit kaikki siihen lisäksi, koska ei kaikki meillä ainakaan tule viikauroista. Mun mielestä mutta boss-modeilla ei voi tehdä yhtä paljon kuin viikauroilla. Ei voikaan suoranaisesti, mutta sieltä tulee kyllä ne kaikki ne vinkut ja sen tämmöiset, että sä tiedät, että jotain tapahtuu. Joo, siis laitetaan puhelin soimaan. Mullakin löytyy puhelin vielä jostain viikaurosta. Että. Eikö enää puhelinta käytä enää viikauroissa? Ei, voi laittaa. Mutta Methodilla on joku defaulttina, siis joku muu varmaan. Niin ei ole, kyllä se kaikki saa ihan laittaa ihan omansa. Meillä on varmaan se Airhorn, niin löytyy se erilaisiin abiliteihin tietenkin erilaisia. Mutta se kaikkein se, missä on se isoin prioriteetti, että jos et nyt liiku sekunnissa, niin kaikki kuolee, niin sit siihen laitetaan se Airhorni. Aiemmin oli muodis puhelin Paragon aikana, mutta nyt se on Airhorni. Ihan eri juttu.
Eli ensimmäinen päivä on aika samanlainen, mutta sitten se valmistautuminen se eroaa. No nythän tää Expa on ollut tuonut semmoista kauheata. Se AP on ollut se tosi iso grindi ja sitten just se altit. Mutta ne altit pitää olla niinku hyvin kierrattu kanssa. Sitten niitä pitää vaan pelata joka päivä. Jos sanoo suomenkielisesti, nyt mitä sä sanoit äsken? Mäkään en ole silleen suoranaisesti niinku pysty oikein sanoa miten tonne, jos ei tiedä mitään pelistä. Sitten on vaikea. Yleensä pelataan yhtä hahmoa, mutta nykyään täytyy pelata useampaa. Monta hahmoa sun pitää pelata tällä hetkellä? No, meillä on 6 vähintään. Eli silloin kun me pelattiin, niin periaatteessa 2 ukkoa oli sellainen, että mitä piti olla. Joo, ja nyt on se on triplattu se määrä. Käytännössä se aika, mitä pitää käyttää, että ne muutkin ukot on semmoisia, että niitä voi käyttää, niin se on moninkertaistunut myöskin. Nyt puhutaan just siitä, että se syy, minkä takia mä lopetin WoWin, oli se, että mä tarvittiin mun elämään uusia asioita siinä kohtaa. Joo. Moni on lopettanut sen just siitä syystä, että se vie hirveästi aikaa. Tosiaan vie paljon aikaa. Mutta sä pelaat sitä vielä, sulla löytyy aikaa siihen. Joo. Mulla on mä tein silloin sanotaan nyt vuosi ja joku 4 kuukautta silloin joskus. Mä tein semmoisen päätöksen, että mä halusin vielä pelaa, niin sit mä en ollut missään killassa silloin. Niin sit mä tein semmoisen päätöksen, että kai mä nyt haluan, että mä haluan vielä koittaa. Se olisi ihan kivaa vielä päästä vähän pelailemaan, kilpapelailemaan. Ja sitten mä tein semmoisen päätöksen, että mä nyt haen metodiin ja sit mä haluan nyt pelaa täällä. Pelaan ainakin nyt 2-3 instansseja ja sitten mä jossain vaiheessa mietin, että mä pelaan sen tämän koko Expan. Mä oon nyt tehnyt sen ja nyt mä en ole ihan varma vielä, että mitä nyt sitten oon tekemässä nyt seuraavassa, koska tää vie tosi paljon aikaa. Sulla pitää ottaa töistä tai mitä sä teet, kaikilla oli silloin opiskelut, se oli ehkä vähän helpompaa silloin, mutta voit olla maailman paras pelaaja, mutta jos sulla ei ole oikeasti, sä et ole pelaamassa silloin niinä tiettyinä päivinä, niin sillä ei ole mitään väliä. Sä oot nyt päässyt taas sun päämäärää, joka oli, että sä voit pelata maailman parhaassa killassa nyt tämän 1,5 vuotta, kun mikä toi Expa on ollut. Minkä takia sä jatkoit pelaamista? Miksi sä oot pelannut 13 vuotta World of Warcraft? No siinä voi olla semmonen erittäin typerä syy, että ei ole keksinyt vielä parempaa tekemistä. Mut en mä tiedä, mun mielestä mä oon aina siis tykännyt jotenkin aina tästä, siis mä tykkään peleistä tosi paljon erilaisista peleistä, en pelkästään WoWista. Sinänsä iso nörtti justiinsa. Ja sit kun tää on tosi kausimaista, nyt meilläkin on silleen, että me pelataan 1 päivä viikossa. Ja se on joku 5 tuntia me pelataan. Eli tavallaan silloin kun pelataan, niin pelataan ihan hullusti, mutta niin. Sitten on niitä taukoja, jolloin pelataan tosi paljon vähemmän. Kyllä. Ja sitten voi just tehdä kaikkea muutakin. Että sitten kun just kisa loppuu, niin sitten alkaa miettiä, että mitäköhän nyt taas voisi tehdä. Että tämmöistä ei ollut vähän aikaa. Että omaa elämää! Niin. No mitä sä oot tehnyt nyt edellisen kisan loputtua? Te voititte, Getset. Joo, kyllä. Mitäköhän tässä on tullut tehtyä? No, mä käyn töissä, mä käyn puntilla, jotain pientä tekemistä. Sitten voi pelaa tosi paljon niitä muita pelejä. Tai katsoa sarjoja tai leffoja, mitä ei ole voinut katsoa, kun ei ole ollut aikaa oikeasti paljon. Tai sosialisoida. Jos sä sanoisit tavallaan, että okei, sä oot 13 vuotta WoWia, sä oot maailmanmestari, moninkertainen maailmanmestari, sä oot tällä hetkellä yksi parhaista pelaajista, mitä sillä pelillä on. Mitä tavallaan sä oot saanut siitä pelistä? Mitkä on hienoimpia juttuja, mitä se on antanut sun elämään? Konkreettisesti tostahan ei suoranaisesti saa mitään, ei ole mitään semmosia Blizzardilta mitään rahapalkintoja tai mitään muutakaan. Et siellä ei ole semmoista kauheata aarrearkkua siellä lopussa. Mutta en mä tiedä, onko se sitten näin tyylisesti pitää sanoa ne kokemukset tai jotain tämmöistä. Musta on tylsää. Musta on paras juttu, mitä ihmisellä voi olla elämässä. Mut hei, jos joku haluaisi tulla pelaamaan Methodia, minkä takia kannattaa pelata WoWia maailman parhaassa killassa tällä hetkellä? Ehkä mun pitäisi sanoa, että ehkä ei kannata pelaa WoWia tässä vaiheessa. Mä aina sanon, että ei kannata silleen suoranaisesti alla, mutta siis siinä on se kilpailuvietti. Kyllä. Ehkä kans se voi olla semmoinen, että mulla on kans ollut ensimmäistä kertaa, mä muistan kanssa raidaamisen yleisesti. Oli semmoinen, että halus koittaa jotain uutta. Että jos semmoista ei ole tehnyt aikaisemmin, niin sit se on se mielenkiinto tulee siitä kanssa. Mikä on sun paras kokemus ylipäätään WoWissa ikinä? Ainakin yksi on ollut semmoinen, että kun on tuolla BlizzConissa käynyt siellä Kaliforniassa. Niin oli ainakin ekaa kertaa kun menin sinne, oli silleen just tosi hienoa tähtien silmissä. Semmoinen vähän kaikki ehkä tommoset just tämmöiset eventit, että näkee ihmisiä. Säkin on kiltakavereita paljon. Niin. Ja mekin ollaan kiltakavereita, ei me tunneta mistään muualta kuin siitä pelistä. Kyllä. Meillähän oli niitä.
että pystyttiin näkemään silloin joskus kesällä. Ja Kyllä. oli siis näitä Ei puhuta niistä mökkijuttuja. sen enempää virallisilla videoilla. Vovi on tosi paljon muutakin kuin oikeesti vaan kieskaripeli. Niin, kai se sitten on pakko olla niin, et minkä muuta takia ihmiset pelaa sitä niin paljon. No mut hei, yliajo. It's been a while. Kyllä. Ihan sairaan kiva, että pääset oikeesti Kiitos. videolle. Ja sitten, en mä tiedä, seuraavan kerran voin tehdä striimijuttuja. Alright. Se oli siinä. Selvä.